tuosta noin. Mun voi keskellä. Jari, Jari yli. Vähän eteen, Jari. Hello.
Selkä! Oh!
Siihen viereen vaan. Vartosu. Käänny! Ja sitten on kaulaa.
Okay. Okay. Go, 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 go.
guys. Nine. Let's continue the same way. Yeah, that's enough. Paro! Let's go! Hyvä käte! Eteenpäin! Tulee siellä! On! Temppo! Kan, kan! Siellä ryntää! Mennä vaan! Mennä vaan pitkästi! Mennä! Go! Rauhaa! Go! Mennä! Mennä! Tulee jo! Sen! Antti ylös! Mennä vielä aikuu! Aikuu kettä! Yeah.
Gracias.
Okay.
Come on! Elle va hata sattaino tänne. Ja kasilma Thank you.
Oho. Nice.